Tervetuloa Kolmaripeliin. Kolmaripelissä pelataan 6 erilaista peliä 6 eri päivänä. Joka voittaa kaikki pelit, voittaa kokonaiset 5 euroa. Tämä on ensimmäinen päivänne. Tänään me pelataan saunapeliä. Saunapelissämme teidän täytyy istua tässä saunassa mahdollisimman kauan. Jos et istu vähintään 10 minuuttia, sinut diskataan pelistä. Tehdään pieni kauan. Pärjää kukko. Pärjääkö sinä? Tietenkin täällä pärjää. Ei sitä muutenkaan selviä tästä pelistä. Menenkö minä näitä? Siellä on isompi kau. Totta. En huomannut. Lämpötilaa nostetaan 80 asteeseen. Vähän pistele sieltä. Luovutaan. Minulla on kyllä perhe ja kaikki apua. Olet hävinnyt ensimmäisen pelin. Kyllä kai pitää riittää. Herrat, olette voittaneet ensimmäisen pelinne. Huomenna on seuraava peli. Onnea. Ulos vai? Ensimmäisessä pelissä kuoli 1 henkilö. Palkintosummaanne on nostettu 1 euro. Siitä. Pitää osua tuohon tolppaan tuolla. Sinulla on vielä 2 lyöntiä jäljellä. Voit lyödä palloasi tolppaan kohti. Osuit tolppaan. Läpäisty. Voit lyödä palloosi kohti tolppaa. Sinulla on 3 lyöntiä. Sinulla on 2 lyöntiä jäljellä. Sinulla on 1 lyönti jäljellä. Iso kuva muutama huti. Peli 2. kuoli 1 pelaaja. Palkintosummanne on nyt 2 euroa. Seuraavassa pelissä teidän pitää viiltää nakkiin täydelliset viillot. Minähän on hyvä tässä. Ensimmäinen pelaaja. 121. Ole hyvä. Kyllä tämä minulta onnistuu. Tuostakin ja tuosta ja tuosta ja vielä tuosta ja tuosta noin ja tuosta. Olisiko se hyvä? Nakki approved. Voit syödä sen. Pelaaja 121. Läpi. Seuraavaksi pelaaja 381. Tässä tehtävässä sinun kuuluu tehdä viilot täydellisesti nakkiin. Voit aloittaa. Nakki. Tee tästä selviä. Ei se ollut kuin
kolmannessa pelissä yksi pelaaja kuoli. Se tarkoittaa, että palkinnosummanne on nyt 3 euroa. Tässä pelissä teidän kuuluu viitää katuliiduilla suorin viiva. Ensiksi pelaaja 456. Pelaaja 456. Läpi. Pelaaja 222. Seuraavaksi. Piirrä suora viiva katuliiduilla. Suorempi kuin pelaaja 456. Toi ihan suora. Hyvät 2 pelaajaa. Neljännessä pelissä kuoli 1 pelaaja, joten palkintosummanne on jo 4 euroa. Huomenna tulee olemaan finaalipeli. Seuraavassa pelissä pitää juosta tältä viivalta tälle viivalle mahdollisimman nopeasti. Se, joka saa huonoimman ajan, häviää. Ensimmäisenä pelaa 456. Voit aloittaa. Aikasi on 2 sekuntia. Pelaaja 121. Voit aloittaa. Aikasi on 2 sekuntia. 5. pelissä kuoli 0 pelaajaa. Se tarkoittaa, että palkintosummanne kasvaa 0 eurolla. 6. peli on tikka. Tämä tikka on eritoinen, koska meillä on vain 2 tikkaa per pelaaja. Tämän tikkapelin nimi on Extreme Tikka. Kummallakin pelaajalla on siis 2 tikkaa. Kumpi saa isomman numeron, voittaa koko pelin ja voittaa 5 euroa. Pelaaja 456. Heitä 2 tikkaasi. Sait 7. 5. Yhteispisteesi on 13. Seuraavaksi pelaaja 121. Ensimmäinen tikka 0 pistettä. Toinen tikka 7. Yhteispisteesi on 7. Eikö se riitä? Se oli vaan muutama, 1 huti. Onnea, pelaaja 456. Voit poistua meidän salaisesta uloskäynnistämme. 5 euroa laitetaan MobilePayllä perässä. Vielä tuo nää pelit. On 5 euroa.